Herra, me kiitämme ja ylistämme sinua siitä, että me jälleen saamme hiljentyä sinun pyhästä temppelistä. Ja nyt me rukoilemme, Herra, että sinä läsnä oleva vapahtaja antaisit meidän oikein elävällä tavalla tuntea sinun läsnäoloasi. Herra, minä pyydän, että sinä antaisit minulle ne ajatukset ja ne sanat, joita tänä hetkenä tarvitaan. Tule sinä itse sana elämän ja sytytä meidän sydämemme. Pyhän sanasi, henkesi ja elävän läsnäolosi kautta. Sinun suuren ja ylistettävän nimesi kunnia. Minun raamattotuntini aiheena on rakkauden tulikas. Lähtökohdaksi luen täältä ensimmäisen korintolaiskirjeen 13. luvusta 3 ensimmäistä jaetta. Vaikka minä puhuisin ihmisten ja enkelien kielillä, mutta minulla ei olisi rakkautta, olisin minä vain helisevä vaski tai kilisevä kulkuna. Ja vaikka minulla olisi profetoimisen lahja, ja minä tietäisin kaikki salaisuudet ja kaiken tiedon, ja vaikka minulla olisi kaikki usko, niin että voisin vuoria siirtää, mutta minulla ei olisi rakkautta, en minä mitään olisi. Ja vaikka minä jakelisin kaiken omaisuuteni köyhäin ravinnoksi, ja vaikka antaisin ruumiini poltettavaksi, mutta minulla ei olisi rakkautta, ei se minua mitään hyödyttä. Hyvät kuulijat, oletteko te koskaan oikein vakavissanne pysähtyneet tämän raamattokohdan eteen? Kun minä jouduin tässä keväällä tämän raamattokohdan eteen, niin kaikki minun kristillisyyteni se rapisi maahan aivan arvottoman. Kaikki puheeni menivät aivan maan täysin arvottomia. Ja kaikki työni aivan maahan täysin arvottoman. Sillä minä ajattelin, että jos tästä todellakin on Jumalan mittapu, niin silloin ei kyllä yksikään minun puheeni, eikä yksikään tekoni voi kestää Herralle. Vaikka minä puhuisin ihmisten ja enkelien, mutta minulla ei olisi rakkautta, olisin minä vain helisevä vaski tai kilisevä kulku. Ja vaikka minulla olisi profetoimisen lahja, ja minä tietäisin kaikki salaisuudet ja kaiken tiedon, ja vaikka minulla olisi kaikki usko, että voisin vuoria siirtää, ja minulla ei olisi rakkautta, minä mitään olisi.
Ja vaikka minä jakelisin kaiken omaisuuteni köyhän ravinnoksi, vaikka antaisin ruumini poltettavaksi, että minulla ei olisi rakkautta mitään. Tästä puhutaan suurista asioista. Tästä puhutaan ihanista armolahjoista. Armolahjoille ei teidän aikanne seurakunta osaa antaa oikeata arvoa. Apostolinen aika ymmärsi, että arvo armolahjoissa oli. Siellä kyllä Korintossa kohotettiin kielillä puhuminen aivan liian korkealle. Ei Paavali kielillä puhumista tuomista. Näin vastoin hän sanoi, että hän puhuu vielä enemmän kuin korintolaiset. Ja hän sanoi, että älkää vastustako kielillä puhumista. Hän sanoi, että se on kuitenkin huomattavan pieni armolahja. Seurakunnassa on paljon suurempi armolahja, esimerkiksi profetoiminen, hän sanoi. Tässä puhutaan armolahjoista. Ja luetellaan nyt peräkkäin profetoimisesta puhutaan. Miten ihmeellisestä armolahjasta, viisauden ja tiedon sanoista, Jumalan salaisuuksien tuntemisesta. Ja puhutaan uskosta, joka voi vuoria tietää. Sitten sellaisesta sosiaalisesta rakkaudesta, että ihminen menee ja jakaa kaiken omaisuutena muille. Se niin pitkälle, että on valmis antamaan ruumiita poltettavaksi. Kaikki näin suuria asioita. Ja kuitenkin Paavali tässä sanoo, ei ne merkitse yhtään. Ei niillä ole minkäänlaista arvoa. Jos ja me muistamme Vuorisaarnan lopusta. Ja siellä tuli joukko ihmisiä Jeesuksen eteen. Ja he sanoivat, emmekö me sinun nimessäsi ole profetoineet. Sinun nimessäsi ajaneet ulos riivaajia. Sinun nimessäsi tehneet monta voimatekoa. Jeesus, to minä julkilausun heille. Minä en ole koskaan teitä tuntunut. Armolahjat ovat äärettömän arvokkaat, niin kuin tässäkin meidän edessämme olevista armolahjoista käy ilmi. Ja kuitenkaan ei ole millään lailla ratkaisevia kristillisiä. Voi olla hyvin runsailla armolahjoilla varustettu henkilö, joka on aivan siveellisesti turmeltunut. Ja minä olen itse istunut kuulijana. Armolahja on toiminut herätykseksi. Ja myöhemmin on käynyt selville, että mies oli aivan siveellisesti turmeltunut. Armolahjat eivät ratkaise meidän kristillisyyden arvoa. Entäinen Paavali näissä luvuissa 12, 13, 14 sanoikin, että on, hyvä on, että teillä on armolahjoja. Mutta nyt minä osasan teille korkeamman tien. Ei rakkaus ole mikään armolahja. Armolahjat ovat luvuissa 12 ja 14. Mutta luku 13 puhuu hengen hedelmistä. Ei rakkaus ole mikään armolahja. Rakkaus on hengen hedelmä. Paavali sanoo näille korintolaisille, että armolahjat ovat hyviä, mutta verrattoman paljon enemmän on rakkaus. Hän taas 14 luvussa palaa armolahjat. Rakkaat ystävät, jos me Uuden testamentin kristillisyyttä pidämme ohjeellisena ja normatiivisena, silloin meidän täytyy sanoa, että Uuden testamentin kristillisyyttä ainoastaan sitä, että kristillisyyden täytyy ennen kaikkea olla rakkautta. Älä nyt katsele vaan minua. Katoppa itse.
Ja minä tiedän, että minussa on hyvin vähän rakkautta ollut aina. Mutta onkohan sitä sinussa ollut paljon? Eiköhän vain käy niin, että me kaikki rapisemme pieneksi kristillisyydessämme tämän rakkauden luvun edessä. Sillä luen täältä nyt muutamia kohtia, että käy ilmi kristillisyyden oikea luonto. Ensimmäisen Johanneksen kirjeen 3. luvussa sanotaan näin. Kyllä tämä on se sanoma, jonka te olette alusta asti kuulleet, että meidän tulee rakastaa toinen toistamme. Eikä olla Kainin kaltaisia, joka oli paassa tappoi veljensä. Minkä tähden hän tappoi hänet? Entä että hänen tekonsa olivat pahat, mutta hänen veljensä olivat vanhut. Älkää ihmetelkö veljeni, jos maailma teitä vihaa. Me tiedämme siirtyneemme kuolemasta elämään, ja me rakastamme veljiä. Joka ei rakasta, hän pysyy kuolemassa. Jokainen, joka vihaa veljeänsä, on murhaaja. Ja te tiedätte, ettei kenessäkään murhaajassa ole ihan kaikista elämää, joka hänessä pysyisi. Ja me olemme oppineet tuntemaan rakkauden, että hän antoi henkensä meidän edessämme. Meidänkin tulee antaa henkemme veljien edessä. Rakkaani, rakastakaamme toinen toistamme, sillä rakkaus on Jumala. Tai jokainen, joka rakastaa, on Jumalasta syntynyt ja tuntee Jumalan. Tai ei rakasta. Ei tunne Jumalaa, ja Jumala on rakkaus. Ja ilmestyi meille Jumalan rakkaus, että Jumala lähetti ainokaisen poikansa maailmaan, että me eläisimme hänen kauttaan. Siinä on rakkaus. Ei siinä, että me rakastimme Jumalaa, vaan siinä, että hän rakasti meitä. Ja lähetti poikansa meidän syntiemme sovituksen. Rakkaani. Jos Jumala on näin meitä rakastanut, mekin olemme velvolliset rakastamaan toinen toistamme. Jumala ei kukaan ole koskaan nähnyt. Me rakastamme toinen toistamme, niin Jumala pysyy meitä. Ja hänen rakkautensa on tullut täydelliseksi meitä. Ja me tiedämme pysyvämme hänestä ja hänen pysyvämme meistä siitä, että hän on antanut meille henkensä. Emme aivan selvästi, kuten Johannes tässä painostaa, että Jumalasta syntynyt on rakkauden ihminen. Ja ellei hän sitä ole, ei hän olekaan Jumalasta syntynyt. Me muistamme varmaan hyvin Jeesuksen sanat tuona viimeisenä iltana opetuslapsille. Uuden käskyn minä annan teille, että te rakastaisitte toisianne, niin kuin minä olen rakastanut teitä. Että tekin niin rakastaisitte toisianne. Sitä kaikki tuntevat teidät, minun opetuslapsitteni, jos teillä on keskinen käsky. Huomatkaa, se on uusi käsky. Vanha käsky kuului, rakasta lähimmäistäsi. Niin kuin itseäsi. Uskatko kuuluu, rakasta lähimmäistäsi enemmän kuin itseäsi. Rakasta niin kuin minä olen rakastanut. Matteuksen evankeliumin 5. luvussa Jeesus esittää tämän rakkauden täällä vuorisaarnassa. Me luemme 5. luvun jakeesta 43 näin. Te olette kuulleet sanotuksi rakasta lähimmäistä ja vihaa vihollista. Ja minä sanon teille, rakastakaa vihollisia. Rukoilkaa niiden puolesta, jotka teitä vainoavat. Että olisitte isäni lapsia, joka on taivaissa.
Sillä hän antaa auringonsa koittaa niin pahoille kuin hyvillekin ja antaa sataa niin väärille kuin vanhurskaillekin. Sillä jos te rakastatte niitä, jotka teitä rakastavat, ja palkka teillä siitä on tuleva, eivätkö publikaanit tee niin? Ja jos te osoitatte ystävällisyyttä ainoastaan veljillenne, ja erinomaista te siinä teette, eivätkö pakanatkin tee samoin? Olkaa siis te täydelliset, niin kuin teidän taivaallinen isänne on täydellinen. Täydelliset rakkaudet. Täydelliset Jumalan rakkaudet. Ja tätähän Jeesus rukoilikin. Viimeinen rukous maan päällä. Näin yhdessä opetuslasten kanssa viimeinen rukous. Se on Johannes 17:20-23. Tai minä rukoilen ainoastaan näiden edessä, vaan myös niiden edessä, jotka heidän sanansa kautta uskovat minuun. Että he kaikki olisivat yhtä, niin kuin sinä isä olet minussa ja minä sinussa, että he meissä olisivat. Jossa maailma uskoisi, että sinä olet minut lähettänyt. Ja sen kirkkauden, jonka sinä minulle annoit, minä olen antanut heille, että he olisivat yhtä, niin kuin me olemme yhtä. Minä heissä, sinä minussa, että he olisivat täydellisesti yhtä. Jossa maailma ymmärtäisi, että sinä olet minut lähettänyt ja rakastanut heitä, niin kuin sinä olet minua rakastanut. Monet sanovat, että tämä Jeesuksen rukous ei ole toteutunut. Mä käsitän, että se puhui on erehdys. Tämä rukous toteutui. Sillä apostolien tekojen toisessa luvussa me saamme lukea näin. Ja kun helluntaipäivä oli tullut, olivat he kaikki yhdessä koolla. Ja tuli yhtäkkiä humaus taivaasta, niin kuin olisi käynyt väkevä tuuli pää, ja täytti koko huoneen, jossa he istuivat. Ja he näkivät ikään kuin tulisia kieliä, jotka jakaantuvat ja asettuvat heidän itsekunkin päälle. Ja he tulivat kaikki pyhällä hengellä täytetyiksi. Ja alkoivat puhua muilla kielillä sen mukaan, mitä henki heille puhuttavaksi antoi. He tulivat kaikki pyhällä hengellä täytetyiksi. Mikä on tämä pyhän hengen täyteys? Roomalaiskirjeen 5. luvussa ja 5. jakeessa me luemme näin. Mutta Jumalan rakkaus on vuodatettu meidän sydämiimme pyhän hengen kautta, joka on meille annettu. Tätä ei Jeesus rukoillut. Mitä? Että me kaikki opettaisimme samalla tavalla. Se on mahdoton. Emme me koskaan voi opettaa kaikki samalla lailla. Täytyy seurakunnassa olla erilaista opetusta. Sehän on selvä. Kotimaassa joku kirjoitti äskettäin, että voi sentään, kun opetetaan niin erilaista, että kaikkien pitäisi opettaa samalla lailla, mutta sehän on mahdotonta. Eihän älykäs ihminen ja tyhmä ihminen millään lailla voi opettaa samalla lailla. Hän on mahdoton. Eihän paljon lukenut ihminen ja hyvin vähän lukenut ihminen, hän ei millään voi opettaa samalla lailla. Eihän uudesti syntynyt ja pyhän hengen täyttämä ihminen ja kääntymätön maailman viisautta täynnä oleva ihminen, hän ei millään voi opettaa samalla tavalla. Ei koskaan tule päivää, jolloin kaikki opettaisi samalla lailla. Se on mahdottomu. Sillä valon määrä on eri suuri eri ihmisillä. Ja pyhän hengen siunaus eri suuri. Ei Jeesus sitä voinut rukoilla. Eikä hän rukoillut sitä, että syntyisi sellainen yksiyhteinen kirkko. On kaikki kuului siihen yksi ja samaan kirkkoon. Se on mahdotonta. Englantilaiset on niin toisenlaisia kuin suomalaiset. Heille ei sovi metodismi. Ei ole meidän kansanluontimme mukaista.
tämä ei heillekään sovi körttiläin. Ei ne osaisi ollenkaan sitä jumalisuutta. On niin, ei Herra tätä rukoile. Olenkin sanonut, että kun Jeesus sanoi, että pitää olla yksi lauma ja yksi paimen, niin hän olisi voinut lisätä ja monta karsinaa. Eikä se ole väärin, että on monta karsinaa. Minä olin Amerikan matkalla sellaisella farmilla, jossa oli mies, jolla taisi luullakseni, hänellä oli noin 3000 lammasta. Kuuletteko te, että hän voi pitää 3000 lammasta samassa karsinassa? Mahdotonta. Hänellä oli monta rakennusta, mutta koko lauma oli hänen. Ja niitä täytyi ruokkia eri karsin. Tävät ei Jeesus mitään tällaista ulkonaista rukoilu. Hän rukoili, niin kuin te huomaatte, minä isässä, isä minussa ja he meissä. Toisin sanoen, olennon yhteyttä. Niin olennon yhteyttä hän rukoili. Ja olennon yhteys tuli helluntaille. Heidät juotettiin kaikki yhteen Jumalan pyhän hengen rakkaudessa. Ja sen tähden, hyvät ystävät, tänä päivänä on kristittyjen yhteys kautta maailman. Se on todellisuus. Me vaan emme toteuta sitä keskenä. Me revimme rikki pyhän yhteys. Pyhä henki pyytää koota Jumalan lapsia yhteen. Lahkolaismielireksi ajalle pyhien yhteys. Niin se lahkolaismieli voi yhtä hyvin olla kirkollista, epäkirkollista, helluntalaista tai luterilaista. Lahkolaismieli on sellainen, että se sopii joka kirkon sisäpuolella. Mutta se repii hajalleen pyhien yhteys. Silloin mun pyhä hengi tahtoo koota. Kun me nyt luimme aluksi tuon, vaikka minä puhuisin ihmisten ja enkelin kielille, vaikka minä profetoisin, vaikka minä tekisin sitä ja sitä, ei minä kuitenkaan olisi mitään, kun minulta puuttuu rakkaus. Me varsin hyvin ymmärrämme, että tässä ei voi olla kysymys ihmisen rakkaudesta. Ja inhimillisestä rakkaudesta. Ei meillä kellään ole tällaista rakkautta. Vaan tästä täytyy olla kysymys juuri Jumalan rakkaudesta, pyhässä hengessä, vuodatettuna meidän sydämiimme. Niin, koska tämä on todellisuus. Se on todellisuutta se, että minun sydämeni voi täyttyä Jumalan rakkaudella pyhässä hengessä. Että se voi täyttyä Kristuksen omalla rakkaudella. Että se voi täyttyä pyhän hengen rakkaudella. Sä kuulijani, oletko sinä koskaan kokenut tätä? Minä olen. Minä en puhuisi tätä. Ellen minä olisi. Minä katsokaa, kullakin meillä on henkilöitä, joita on vaikeata rakastaa. Se saattaa olla joku henkilö, joka on hyvin rumalla tavalla loukannut minua. Oikein rumalla ja pahalla tavalla. Tietysti minä luonnollisena ihmisenä olen kiukuttunut. Kävelin kamarini lattialla ja kun minä antaisin sille päihin, jos se nyt olisi. Niin, sehän on aivan luonnollinen. Mutta ei se ole Jumalalla. Se on Kristus. Meillä kaikilla on panettelijoita. Noita matalamielisiä, luikertelevaisia, käärmesieluja. Niitä on meillä kaikilla. Mutta kun me saamme kuulla, mitä nuo panettelijat taas tuolla meidän selkämme takana ovat puhuneet, ja edessäpäin ovat niin ystävällisiä monta kertaa.
Ei ole meille taas kävelemme siellä kamarissa ja aikomme ainakin. Se on inhimillistä. Ei ole jumalallista. Eikä se ole kristillistä. Emme voi tehdä mitään sille, että muutamat ihmiset vihaavat meitä. Vihaasivat hänen Jeesusta. Vihaasivat hänen Paavalia. Vihaasivat hänen Lestiria. Emme me voi mitään sille, että jotkut meitä. Me saamme taas kuulla näistä ja taas me olemme kiusattuja. Se on jotkut ihmiset, jotka on meillä aivan luonteeltaan vastenmielisiä. Niin muutamat ihmiset, kun me näimmekin ne vaan, niin heti hermot. Oletteko tavannut sellaista? Mä olen. Mä vaan näen sen ihmisen, niin heti hermot, ennen kuin sä sanonut vielä yhtään sanaa. Niin, on muutamia ihmisiä, jotka ovat vastenmielisiä. Tähän te hyvät emännät sieltä maalta se hyvin tiedätte, sen naapuriemännän, taikka sen torpan muija, joka kulkee ympäri ja juorua. Ja te hyvin sen sieltä tiedät, että se on vähän vastenmielinen kappale. Niin. Ja näette, että se tulee sieltä tietä pitkin. Ja sanotte, voi, entä, nyt se tulee tänne. Ja kun se aukasi oven, niin sanotte, se oli hauska, että oli, täällä on kahden juttu. Siihen me teemme juuri. Ja ne ovat meille vastenmielisiä. Meitä on ihmisiä sellaisia, jolla on mahdottoman vahva antipatian ja sympatian tunne. Minä olen kaikeksi onnettomuudeksi näin. Minä saatan rakastaa niin tavattomasti. Ja saatan vihata myös niin hirveästi. Tämä ole Kristi. Tämä on Jumala. Tämä on vanhan Aatamin elämä. Sen tähden ei Herra tätä hyvä. Niin. Ja saa pysähtyä evankeliumiin. Siellä kerrotaan armottomasta palvelijasta. Tai paljon itse anteeksi. Ja sitten hän ei antanutkaan palvelustoverilleen anteeksi. Ja Herra sanoi, se menee vankilaan eikä pääse sieltä. Ennen kuin maksaa viimeisenkin rovan. Tai sitten me muistamme niin kovin vakavat sanat täältä. Matteus 6. Sillä jos te annatte anteeksi ihmisille heidän rikkomuksensa, niin teidän taivaallinen isänne myös antaa teille anteeksi. Mutta jos te ette anna ihmisille anteeksi, niin ei myöskään teidän isänne anna anteeksi heidän rikkomuksensa. Niin, meidän aikamme on semmoinen, joka ottaa löysästi Jumalan sana. Ottaa löysästi Jumalan sana. Ja sen tähden sillä on niin löysää tämä kristillisyys. Jumala ei ota sanansa löysä. Jos hän näkee minussa anteeksi antamattoman mielen, vaikka minä luulen, että minulla on synnit anteeksi, se jos minulla on anteeksi antamaton mieli. Sanohan Jeesus tämä niin selvästi muun muassa Markus 11 ja 25. Siellä me luemme tällaiset sanat. Ja kun te seisotte ja rukoilette, niin antakaa anteeksi, jos kenellä teistä on jotakin toistansa vastaan. Ja myös teidän isänne, joka on taivaassa, antaisi teille anteeksi teidän rikkomuksenne. Joka valtaa anteeksi antamattomalla mielellä, hänellä ei ole mitään osuutta armoon ja anteeksi antamukseen. Ja katsokaa, ahkeruus, iha, hostomieli, rakkaudettomuus. Kulkaan on kaikki saatanan osuutta meidän elämässä. Ymmärrättehän, eihän ne voi olla Jeesus.
Se täytyy olla saatanan osuutta meidän elämässä. Ja ei Kristus lähde siunaamaan vanhaa luomusta ja sen syntejä. Ja se on syntejä täynnä. Se on Kristuksen silmissä kirouksen alainen. Sen tähden Uusi testamentti saarnaakin hyvin voimallista evankeliumia. Ei siellä puhuta noin päältä pyyhkien, niin kuin me niin monta kertaa puhumme ja kuulemme toisten puhuvan. Ei, Paavali sanoo näin täällä Galatalaiskirjeessä. Poitse minusta, että minä muusta kerskaisin meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen rististä, jonka kautta maailma on ristiinnaulittu minulle ja minä maailmalle. Sillä ympärileikkaus ole mitään, eikä ympärileikkaamattomuus, vaan uusi luomu. Teistä on tullut Jumalan lahja, kun me olemme uudesti syntyneet ja saaneet Pyhän Hengen. Mutta minkälaisia lapsia? Mä luen täältä ensimmäisen korintolaiskirjeen 3. luvusta, minkälaisia lapsia me olemme. Niinpä veljet, minun ei käynyt puhuminen teille niin kuin hengellisille, vaan niin kuin lihallisille. Niin kuin pienille lapsille Kristuksessa. Aitoa minä juotin teille en antanut ruokaa. Ja sitä te ette silloin tietäneet, ette se vielä nytkään siedä. Sillä olettehan te vielä lihallisia. Ja kun keskuudessanne on kateutta ja riitaa, ettekö silloin ole lihallisia ja vailla ihmisen tavoin. Toinen sanoo, minä olen Paavalin puolta, toinen minä olen Apollon puolta. Eikä te silloin ole niin kuin ihmiset aina. Kyllä nämä olivat Kristuksen omia uudesti syntyneitä ihmisiä. Sanoin lapsia Kristuksen. Vanha luomus hallu. Ne oli kyllä kristit, joissa vanha luomus hallu. Oi kun ne on inhottavia ne ihmiset, joissa vanha luomus halli. Kuinka inhottava minä olen monta kertaa. Ja kuinka inhottava sinäkin olet ollut silloin, kun kristittynä vanha luomus halli. Mä muistan kerran, kun meillä oli semmoinen hermostunut palvelija, joka sanoi olevansa oikein hyvääkin uskovainen, mutta menettä sinne ruokakaappi ottamaan vaikka voi leipä, niin sieltä tuli niin kamalasti, että kyllä se oli rumaa uskovaisuutta ja kristittyä. Ja kyllä Jumalan lapset on monta kertaa niin vanhan luomuksen hallittavissa, että ne on kateutta, riitaa, ylpeyttä. Oi, ne on niin paljon syntejä täynnä. Kyllä ne silti on uudesti syntyneet. Sano lapsia Kristuksessa. Se on lihallisia, vanha luomus hallitsee. Ja kuule, mitä Jeesus sanoo Johannes 8, että jonka ihmisen poika vapaaksi tekee, hän on totisesti vapaa. Jeesus tarvitsee sellaisia opetuslapsia, jotka eivät olisi saaneet ainoastaan vesikastetta ja henkikastetta. Kulkaa, niiden pitää myöskin saada tulikas. Niin, minä tiedän kyllä, että eksegeettisesti on oikein, kun ymmärretään se Johannes Kastajan paikka, niin että henkikaste on siunauksen kaste ja tulikaste on tuomion kaste. Henkikastella kastetaan Herran omat ja tulikastella hänen vastustajansa. Ja minä olen tullut siihen käsitykseen, että Herran omatkin tarvitsevat tuomion kaste. Sinä ja minä me tarvitsemme tuomion katse. Täällä profeetta Malakiassa me luemme näin. 3. luku. Katso, minä lähetän sanan saattajani. Tähän on valmistava tie minun eteeni. Ja äkisti on tuleva temppeliisä Herra, jota te etsitte, ja liiton enkeli, jota te halajatte. Katso, hän tulee, sanoi Herra Sebaot. Mutta saa kestää hänen tulemisensa päivän. Ja kuka voi pysyä, kun hän ilmestyy, sillä hän on minun kultasepän tuli, sun pesiän haistua. Hän istuu, sulahtaa, puhdistaa hopean, hän puhdistaa Leevin pojat. Saa ne puhtaaksi kuin kullan ja hopean. Ja sitten he tulevat ja tuovat uhrilahjoja vanhuskaudessa.
Herralle on otollista nimitys. Ja tästä puhutaan tulikasteesta, jolla Herra kattaa Leevin pojan. Hän kattaa oman. Ja Jeesus sanoi kerran, tulta minä olen tullut heittämään maan päälle. Ja kun vaan hartaasti minä soisin, että se oli hyvin. Helluntaina tuli. Kuule sinä ja minä, me molemmat, me tarvitsemme tulikasteen. Ja me saaneet vesikasteen. Me saaneet henkikasteen. Ja me tarvitsemme pyhän rakkauden tuomion tulen kasteen. Olen silloin, että kattokaapa nyt tuota partamiestä tuossa. Me voisimme sanoa, että hänellä ei ole partaa. Tai kyllä hänellä on parta. On ajanut sen tänään pois. Mutta jos hän antaa sen kasvaa, niin se on huomenna jo pitkäsen. Näin se on meilläkin. Syntisyys on. Tätä nousee aina. Joka päivä ei saa voi. Ja se on verellä pestävä. Se on hengellä pestävä. Ja kuulkaa, on sellaista, joka on tulella pestävä. Niin. Tämä pyhän hengen tuli. Tämä annetaan sille, joka antaa itsensä kokonaan. Oletko sinä valmis tänä päivänä tässä paikassa istimään nyt elämäsi kokonaan Jeesukselle? Oletko valmis painamaan pääsi ja sanomaan Herralle, Herra, tästä hetkestä saakka en kuulu enää itselleni, vaan minä vihin nyt elämäni sinulle ja sinun palveluksesi. Oletko sinä siihen valmis? Tule vasta sitten, kun ihminen on tähän valmis. Hän saa kokea, mitä on elämä ja yltäkylläisyys. Niin. Minähän olen jo vanha mies. Ja kauan aikaa enää keikut tämän maan pinnalla. Mutta Herrani kunniaksi minä sanon sen, että vaikka siitä on jo 42 vuotta, kun tuolla parvekkeella vihin elämäni Herralle, mä voin sen ystävät sanoa teille. On yhtä palavaa, yhtä rakasta, yhtä ihanaa tänä päivänä. Aina. Tosin ei ne tunteet enää leisku niin kuin silloin. No ei ne tunteet olekaan tärkeä. Mutta voin sanoa teille Jumalan kasvojen edessä, että olen tänä päivänä tässä saarnatuolissa ja onnellinen mies. On. Silloin kun Herra katsoi minut tuolla arvekkeella pyhällä hengellään 18. päivä lokakuuta 2012. Ja nyt minä soisin, että sinäkin saisit tämän täydellisen siunauksen. Että sinä saisit elämän ja yltäkylläisyyden. Saisit koko Kristuksen rikkauden. Annetaan sille. Joka menee oikein pienet, pöyhä, pöyrä, tyhjä, turha, mitättömäksi, vähäpätöiseksi. Ja annetaan sille, joka ei ole enää mitään. Joka ymmärtää, että hänen elämänsä on sauhu, joka hetkisen näkyy ja sitten haittaa. Mutta joka tahtoo kuitenkin tuon elämänsä kokonaan uhrata Herralle. Ystävät, tahdotteko tämän? Onko täällä joku, joka tahtoo näin vihkiä itsensä Herralle? Silloin sinä saat kokea, että joka sana, mitä minä täällä olen tänään puhunut, se on Jumalan totuutta. Se voidaan elää
Se voidaan kokea. Ja siitä kiitetään ja ylistetään täällä. Kerran kuollessa ja loputtomasti iäisyydessä. Käymme rukouksessa Herran eteen. Mene hiljaa hänen edessään. Ja jokainen, joka voi, kiittikeen elämänsä kokonaan Herralle. Tästä hetkestä alkaa. Herra, sinun työhenkesi on monasti ollut kovin murheellinen. Me tuomme tämän heikon, syntisen ja huonon elämän. Herra Jeesus, me laskemme sen nyt alttarille. Me viimme sen nyt, Herra, sinulle. Me jätämme itsemme kokonaan sinulle. Herra, me rukoilemme. Anna tulen taivaasta langeta. Langeta siihen uhrin, joka nyt on alttarilla. Anna sen langeta. Vasta meidät tänään. Ja sitten edespäin joka päivä uudelleen. Rakkautesi. Pyhän rakkautesi tuli kasteella. Aamen.